No niin, huomenta vaan. Tässä on aina töiden jälkeen napuloinut pikkuhiljaa tuosta puuliiteriä. Katsotaan ehtikö sen tehdä tuossa ennen kesälomia. Puuliiterin kanssa tuli semmonen jutska, että tässähän väliä on vanhan puuliiterin 4 metriä. Ja periaatteessa rakennuslaki tai mikä lieneekään, niin sanoo, että sitä pitää olla 8 metriä. Mutta nyt kun minä soitin rakennustarkastajalle siitä, niin se sanoo, että ne lasketaan samaksi paloryhmäksi nyt, nämä 2 puuliiteriä. Ja tuotahan nyt ei sytytä mikään palaamaan tuommoista pelkkää tyhmää kopperoa. Ja jos tämä puoli syttyy palaamaan, niin se nyt on ihan sama, vaikka tuokin palaa siinä. No menee siinä nyt kyllä mutterimäkkikin samalla. Joo, mutta tämän päivän aiheena on semmonen, että minun pitäisi käydä hakemassa karhi tuolta Pertiltä. Ja tässä se pitää hakea Valametilla. Valametti on tuossa. Sitten täytyy hässäkkää tästä vähän ruveta ensin järjestelemään. Sitten lähdetään Joo, katsotaan sitä kohta. No niin, lapikone on siellä ja halkaisuvehje on perässä. Lähdetään kolkuttelemaan Hilminkoskelle. Pannaanpas tuo kone peltiin. Tässä on se minä olen ainakin huomannut, että jos laittaa tuulisuojaimet päähän, niin varmaan särkyy tai tippuu jotakin, mutta otetaanpa riskinä. Tosta Creedence Clearwater Revival Car. Teemusiikkina. Aloita bileet.
alkaa taas voikuttaa tulee. Taitaa olla yksi satoisimmista katseista. Tää nykyään maasta. Karhi on perässä. Lähdetään kolkuttelee takas meille päin. Täytyykö ottamassa se luppo irti. Meillä saattaa olla vähän pehmeitä, kun ei ole levikepyöriä, niin katsotaan miten äijän käy. Hana auki. Noin. Ja sitten tää on varmaan riemastuttavaa nyt joillekin katsoa tätä, koska minä en kyllä enää muista tätä touhua, mutta ei tämä nyt voi olla jätti vaikeetakaan, kunhan ei vaan jäätäs kiinni. Mä en oo varma, tuo taitaa olla ainut tosi märkä, tai semmonen pehmein kohta tossa. Katsotaan miten meitin käy. Kyllä sanoo, että tämä ottaa aika virkoisesti. Ehkä se selviää, kun tällä vähän ajee. Hyvinhän se siitä meni. Vähän isommalle. Jaksaisiko tämä mennä? Ei tämä jaksa mennä. Joo. Tää silloin kuuluu vähän keveempää. Meitä loppuu vauhti kesken. Niin että mitäs täällä oikein tuusataan. Tästä pelto-osuudesta, tää on se 1,5 hehtaaria. 1,48 hehtaaria, mistä me tehdään tähän riistapelto. Elikkä tää nyt ei oo, tänne ei tarvi olla mikään paraatiluokan suoritus, mutta tämä pitää olla niinku mustaa silloin kun tää kylvetään. Ja minä en kerkiä tätä karhihtelmaa enää lähempänä kylvöajan kohtaan, niin se vejetään nyt sitten.
Valmentti rupeaa huutaa löpöäkin tässä pikkuhiljaa. Katsotaan missä vaiheessa malttas lähtee tankille. Mä etsin pönttöjä tuossa edessä. Kävin vähän syömässä tuossa, mutta siitäkin on tullut kauhean työlästä puuhaa. Ja se kipulääkemäärä, minkä mä söin, niin aiheutti sitten mahahaave ja mahahaava aiheutti sen, että en voi syödä tulehduskipulääkkeitä, joka taas saa aikaiseksi sen, että mun hiipivä kihti rupesi ilmoittelemaan itsestään. Monimutkaista on Jusamani elämä nyt. Joo. Mahalaukkuun mahtuu kauhean vähän sapuskaa kerrallaan. Ja suunnilleen pystyy syömään, niin kuin, jos ohjeita noudattaisi, niin ehkä niin kuin kaurapuuroa. Hyvä puoli on se, että meikä painaa ensimmäisen kerran ainakin 10 vuoteen niin alle 90 kiloa. Ja se on hyvä juttu. Katsotaan sitten kuinka kauan tämä tilanne pysyy. Siitä 90 tai sitä joulusta ollaan tiputettu 11 kiloa. Niin onhan siinä lähtenyt punaista lihaakin. Onneksi on lähtenyt valkosta, mutta on punaistakin. Postintäti puristeli mua hanurista tuossa aamulla ja sanoi, että aika luiseva on vielä oikein puolen pakara ja jalaka. Sinne pitäisi saada potkua tässä kesän mittaan.
No niin, kunhan tuo pupelo hajosi tuosta pinnasta, niin sittenhän Valmettikin jakso ihan hyvin. Hyvin mennään se. Sen verran kuivukin tossa kun sen sai rikki tuon pinnan, että sinne ei nyt kauhean pahoja uria edes jää. Vähän tuonne yhteen nurkkaan. Joo. Lähdetään viemään tuo härveli takaisin. Hienoa keliä pitää. Nyt vielä vähän pesastaa Valmettia, niin se sitten voi ruveta muihin seikkailuihin. No takaisillan sovitteet kerää paljon enemmän vielä kuraa kuin normaalisti. No, mutta näin. Tässä tää nyt kohta kun pesastui ja sitten eiköhän sitä täytyy ruveta joskus korjaamaan. Se laturi pitää vaihtaa ja nuo vilikot vähän heikossa hapeessa ja mitäs vielä? Suodattimet, öljyt. Onhan sitä. All folks, nauttikaa kesästä.